No menikö se oikeeseen kohtaan? Se tuli just oikeeseen. Ihan hyvä. Taisi mennä. Taisi mennä oikeeseen kohtaan. Kun ei kauheesti huutova tuu. Sitten jos ölinä kuulus alhaalta, niin sitten ei olisi mennyt. Ai että. On täällä aika vilu. Varmaan on tuulet siellä. Kyllä täällä vähän tuule. Hyvä päivä tältä studion penkiltäkin. Kyllä vaan, tästäpä se lähti video käyntiin kolmen männyn kaadoilla, joista tilattu oli 2 kiipeilyä ja sitten loppujen lopuksi olikin vaan tämä 1 kiipeily. Hyvin kylmä keli on ollut ja oli tässä vielä, ja tuuli vielä hujotti, ja ollaan tuolla Kouvolan ylimmällä paikalla, eli tästä ei paljon ylemmäs enää Kouvolan alueella pääse, mitä tämä mäki oli. Sieltä lähtee tumpit vielä tästä kiipeilystä. Ja otetaan puheet sinne maastoon, että mitenkä sahajätkällä oikein meni. Miltä nyt oikein tuntuu? Se loppu kaatuakin. Loppu tulee sinne jo. Itse tää on hankala, kun mä en tykkää yhtään näistä männyistä talvella. Tuntuu, että ne on niin kauhean kovia ja liukkaita puita. No se on kaikista pehmeä. Ei se mitään haittaa, mutta se on hyvä tehdä, kun se on pehmeä. Tää on just, kun tää piikki ei tohon kunnolla pitää, että on niin kova tuo mänty muutenkin tuo pinta. Ja nyt kun tässä on ollut vaikka 20 astetta pakkasta, niin tää on umpi jäässä nää puut. Että... Tää on hyvä tää pääty, tosta on helppo karsia tosta. Joo. No painuu niin tonne hankeet. Mut kyllä se sieltä alkaa pitoja iljalle ottaa. Mikäs tässä? Juu, näinhän se on, että en kyllä tykkää yhtään noista männyistä talvikiipeilyä. Etenkin tommoset kovat pakkaset kun on, niin ne on kyllä hankalia, kun ne on tosi kovia ja liukkaita puita. No, en tykkää. Ehkä menee jäävä sitten loput mäntyjen kiipeilykaudet tonne keväämmälle. Mut joo, tässä oli hankala puu loppujen lopuksi, vaikka oli aika pieni. Ja tässä nyt piti tehdä semmonen päätös, että kaavetaan tämä puu tahallaan konkeloon. Eli tuolla näkyy vasemmalla tuo omenapuu, sitä ei saanut hajottaa. Ja sitten tänne oikealle pihan puolelle ei saanut kaataa, se on toisen talon puolella. Ja sitten tuolla näkyy vielä tollanen komposti, niin sekäkään ei saanut niinku hajottaa. Ja toiseen suuntaan ei ollut mitään mahdollisuuksia. Kiipeilyhommana en lähtenyt tekemään tätä, koska se oli tuo latva taipu aivan tosi paljon tuonne toisen pihan tuolle oikealle puolelle. Ja sinne ei saanut sitten mitään tiputtaa. Sitten olisi nyt köysillä tuo ottaa ja... Voi sanoa, että olisi ollut aika paljon työlämpi homma nyt sitten loppujen lopuksi, mitä sitten tällä tavalla kaadettuna. Ja siinähän oli tuo, mikä näkyy tuossa lähimpänä tuo petäjä, niin siinä oli aika isot oksat. Ihan kuvakulma nyt ei näytä tuonne ylös asti.
Mut se oli aika isot oksat ja tota... Ja sitten se oli niinku, että meneekö se siitä läpi vai kääntääkö se ne oksat tonne oikealle pihan puolelle. Mutta tämä onnistui sillä tavalla ihan hyvin tämä juttu, että tämä meni just suunnitelun mukaan, että kaavetaan se tuohon konkeloon nyt noita edessä olevia puita vasten ja sitten hiljalleen se sitä pätkitään. Pätkitään sitten tuota, tuo ei kyllä nyt onnistu tuo tunkkihomma. Siinä on niin paljon tota hankkeita, mutta saa pitoa. Otetaan se sitä pätkissä pois. Niin sen saa sitten tuosta ja alas. Mutta hei, tässä on yksi, että älkää nyt sitten ikinä menkö tällä tavalla sahaamaan. Tää on ehdottomasti kielletty. Tässä on nyt opetusvideo, miten ei saa missään nimessä sahata. Jos minä näen, että tuolla joku sahaa tällä tavalla, niin ihan takuulla kyllä tuun valittamaan. Ja soitan poliisitkin vaikka paikalle ja kaikkea mahdollista mitä. Soitan mehtäkouluun ja sanon opettajille, että lukee nyt hyvänen aika antamaan piiskaa. Eli ei näin, miten tässä videossa nyt sahataan. Tämä on ehdottomasti kiellettyä. Muistakee se. Siinä voi käydä kyllä tosi huonosti. Se voi lipsahtaa vaikka mihin. Ja tota, voi ottaa vaikka takapotkua ja ihan mitä vaan. Kauheita voi tapahtua. Niin ei näin. Mutta se pikkuhiljaa menee sinne oikeaan suuntaan, mihinkä sen oli pitänytkin mennä. Tuossa näkyy, kun siinä oli vissiin ollut toistakymmentä astetta, oli tuota pakkasta, ja tuona päivänä taisi olla enää 10, niin se on mukavasti, se menee tuommoiseen jäähileeseen melkein tuo puupinta, kun se pakkane vähän siitä laskee. Ja on kyllä tosi liukkaita sitten nuo puut. Noin, se humahti sinne ja ei hajonnut mikään omena puukaan. Nonni. Se on siinä. Lähtikö omenapuustoukset? Ei lähti. Nähän se saat ite, että eikö sulla kuitenkin ollut meininkit? Lyhennät kannoset sellaisesko? Vai mistä kohtaa pannaan pois? Pistän nyt joo, kun ei tällä mitään muuta viltä vedä, niin alhaalta saa. Sinne jää, siinä on niin paljon lunta, että se ei ollut sitä kyllä sit kaivaa. Tuo tumppi. Ja sit on se yksi vielä. Ja sit tuolla etupihalla, joo. Sinne pitää laittaa se tie poikki. Joo, nää molempiin päihin. Ettei vaan tuu niin autoa sitten. Ja tää tuo. Tähän pötkälleen, niin helppo, sit se on helppo siitä. Joo. Joo, sitten on tämä kiipelty puu. Ja tota, tää nyt piti kohtalaisen lyhyeksi ottaa, että se sitten mahtuu tuohon pihamaalle kaatumaan. Ja siinähän oli oma haasteensa tuossa kiipeilyssäkin, että siinä oli nyt tuo leikkimötti alla. Ja siinä ei isoja oksia kyllä pystynyt tiputtelemaan sitten tonne mökin suuntaan. Eikä tietysti noita pätkiä saanut tippua yhtä, että se olisi mennyt sitä katosta heti läpi. Noin. Se jumpskahti siihen ja et on kiva sitä sahata se sitten isännän klapin mitta. Tässä näkyy hyvin tää, että kun siellä ei ole minkäännäköistä latvapainoa, niin sentin pitopuu, niin sitä ei meinaa jaksaa työntää kumolle. Kato joo. Niin ei. Silloin kun aloitteli, niin silloin kun teki tavallisen... Mutta olisiko mennyt helpommin, kun se olisi tehnyt pienen... Ei, mitä enemmän, se olisi tehnyt vielä ennenkin tänne keskilinjan toiselle puolelle. Sitä ei jaksa millään työntää kuin tolleen. Joo. Et jos tähän jättää tavallisen pitopuu, mikä yleensä on, niin joo. Sen saa tollaseen 60 joo, asteeseen joo. Työntää sen joo. Puu, kun se ei mene pois. Se lähtee heti, se lähtee. Joo, sitten on tämän kohteen viimeinen puu. Ja tota, tässä on sellainen puu kyseessä, mikä on äkkiseltään niin kun, saattaa tuottaa ongelmia. Eli näyttää todella helppokaatoiselta, ei ole mikään ihan älyttömän iso. Tilaa on, et ei muuta kuin heitetäänpä se tuonne tien suuntaisesti tuohon penkalle, mutta lähestulkoon kaikki oksapaino on tuonne taloon päin.
Ja tota, tässä on sellainen mahdollisuus, missä niin tota, saattaisi sitten käydä semmoinen vahinko, että se napsahtaa tuo pitopuu poikki ja se kaatuu tuonne oksapainon suuntaan. Eli tuonne täysin tuonne taloon päin. Ja tässä otettiin nyt tuo tunkki, niin käytännössä 90 astetta kaatosuuntaan nähden työnnetään vinottain tuosta. Eli ei lasketa sitä puuta kaatumaan tuonne taloon päin, vaan otetaan se työntö niin kuin tuonne täysin tuonne tielle päin. Ja siinä näkyy yksi kappale, tuossa tuommoinen pikkuinen koivu, niin se oli meininki, että se pitäisi säilyä. Ja se mukavasti jäi tuohon vasemmalle puolelle. Tuossa näkyy äsken, miten se sitten tuo pitopuu, se ihan niin kuin selkeästi naksahti tuostakin poikki. Ja jos ei olisi ollut tota tunkkia todennäköisesti tuota, niin hyvä todennäköisyys olisi ollut, että se olisi kammennut tuonne taloon päin. Mutta onneksi tässä nyt oli sitten apuvälineitä saatavilla, niin kaikki menikin sitten suunnitellun mukaisesti. Siitä otettiin vielä vähän se noita oksia pois, että saa tuosta jo pienemmäksi, että saa sitten tieltä tien siistiksi ja tuon penkan siistiksi, se oli tulossa jonkunnäköinen lumisadealue, niin pääsevät sitten kaupungin miehet työntämään lunta. Mut hei, tää oli tällainen todellakin vähän lyhyempi pätkä nyt ja tota, minä kiittelen oikein kovasti tämän videon katselusta. Pistäkää taas sitä kanavaa tilaukseen ja kommenttia tulemaan, niin Akuleissoni niin sieltä sitten vastailee teille kysymyksiin ja niihin kommentteihin, mitä sieltä sitten löytyy. Niin ja pistäkää yläpeukkua tulee. Kiitoksia, näkemisiin. No niin. Se on nyt siinä.